yrittää kovasti ampua siihen, mutta ei yhtään kuulaa tullut tosta ikkunasta niin kuin sisään. Ei nähnyt, lopettiin. Joo. Mistä se tuli? Onko se tossa kopilla? Kopin vieressä oikein. Joo. Nyt kuuluu semmonen ääni, että johonkin vaatteeseen on ollut. Ai se putos, okei, okay, hyvä. No, hyvä. Kato niinku tuota puolta. Mä kurkkaan siitä. Tossa on punan hakopilla ainakin. Osuma. Ei verran, sieltä tuli yksi. Ah, ei kukaan sit katsellut yhtään. Mä just sanoin, että kattokaa sitten puolelle.